Puijo Volley Juniorit ry hakee toiminnanjohtajaa kehittyvän toimintansa tueksi Kuopioon. Tässä lähetyksessä kuulet tarkemmin tästä mielenkiintoisesta urheiluseuran työmahdollisuudesta. Voit lähettää kysymyksiä suoraan lähetykseen TE-Liven nettisivujen, YouTuben sekä Facebook-sivun kautta. Striimin yhteydessä on tuommoinen chatti-ikkuna, josta kysymykset voi lähettää ja samaan voi laittaa meille myös palautetta lähetyksestä. Meille on tästä avoimesta paikasta kertomassa Puijo Volleylta toiminnanjohtaja Heidi Hänninen sekä valmennuspäällikkö Jukka Lehtonen. Heidi, aloitetaan sinun kanssa. Sinä toimit Puijo Volley Juniorit ry:n toiminnanjohtajana. Onko näin, että tosiaan tämä sinun nykyinen työtehtäväsi on tässä avoinna? Joo, kyllä, näin on. No mikä tämä toiminnanjohtajan rooli urheiluseurassa oikein on? No esimerkiksi tässä seurassa niin on aika merkittävä, eli toiminnanjohtaja on täyspäiväinen työntekijä, joka sitten huolehtii siitä, että arki pyörii koko seurassa sekä sitten on mukana kehittämistyössä ja hankkeissa, mikäli seura niitä lähtee hakemaan. Jukka, sinä toimit valmennuspäällikkönä ja olet työskennyt seuran palveluksessa jo pidempään. Kerro meille, millainen seura Puijo Volley on ja siitä ylipäätään, millainen tämä seura on. No meillähän on kyseessä tosiaan junioriseura ja meillä päätavoitteena on liikuttaa paljon nuoria ja antaa heille mahdollisuus harrastaa lentopalloa. Jokaisen omalla tasolla, että meillä on vasta alkajista tuonne maajoukkuepelaajiin asti tasollisesti pelaajia ja heitä yritetään mahdollisuuksien mukaan valmentaa ja kasvattaa sekä urheilijoina että ihmisinä mahdollisimman hyvin. Tuolla teidän Puijo Volley junioreiden nettisivuilla lukee, että toiminta-ajatuksena on, että pienestä pitäen yhteistyöllä tavoitteita kohti. Millaisia teidän seuran toiminnan tavoitteet ovat? No kyllä ne on just semmoisia, että pyritään kasvattaa. Meillä toiminta alkaa vähän alle kouluikäisestä ja jatkuu sitten aikuistoimintaan asti. Että pyritään tukemaan sitä, että meidän juniorit pystyy kasvamaan sekä urheilijana että ihmisinä, että pyritään molempiin puoliin vaikuttamaan ja tarjoamaan siihen mahdollisimman hyvät puitteet. Heidi, syvennytään sitten tähän toiminnanjohtajan työn kuvaan. Mitä kaikkea siihen työhön oikein käytännössä sisältyy? No ihan yksinkertaisimmillaan ollaan mukana siinä, kun meillä kausi lähtee elokuussa käyntiin, niin siinä kauden alkujärjestelyssä yhdessä valmennuspäällikön kanssa, eli ihan osallistutaan vanhempainiltoihin ja hoidetaan se kausi ikään kuin käyntiin. Kauden aikana siinä on sitten apuna ollaan ja tukena koko aika sinne ikään kuin kenttätyöhön, eli turnausjärjestelyissä ja kaikissa, mitä siellä tapahtuu siellä hallilla viikolla ja viikonloppuisin. Mutta sitten täällä toimistolla niin hoidetaan yhteistyökumppanuuksia, tehdään varainhankintaa, haetaan nimenomaan olla aktiivisesti mukana Kuopion kaupungin ja muiden yhteistyökumppaneiden toiminnassa. Ja ollaan niin kuin näissä hankkeissa ja muissa niin kuin hereillä ja hakemassa niitä, eli sitä kehittämistyötä sitten muuten sillä ajalla. Entä millaiset ovat toiminnanjohtajan työajat nimenomaan teidän seurassa? Joo. Melko joustavat sanoisin, eli valmentajathan on iltaisin tietysti salilla, että jonkun verran iltaisin on jotakin, mihin joutuu reagoimaan, mutta pääosin pystyy sen rajaamaan kuitenkin tähän toimistoaikaan, mutta siinä mahdollisuus hyvin pitkälti omien aikataulujen mukaan sitä järjestää sitä työtä, eli hyvin paljon tämmöistä omaa aloitteista ja itse ohjautuvaa. Mitä sanoisit Heidi, että olisi tällainen tyypillinen työpäivä sinulla? Se sisältäisi varmaan sisäistä seuran viestintää, eli nyt varsinkin korona-aikaan, kun ohjeistukset on tarkentunut koko aika, niin seuran jäsenet ja harrastajat pidetään ajan tasalla siitä, että mikä on käytäntö milläkin hetkellä, että voidaan turvallisesti harrastaa. Sitten siihen kuuluu todennäköisesti sähköposteja tulee jonkun verran, eli niiden purkamiseen menee kyllä useampi tunti päivässä. Saattaa olla jotakin laskutukseen liittyvää, eli niiden tarkistamista. Ja esimerkiksi käyntejä asioilla, eli käyt hankkimassa tarvikkeita kaupungilta ja tapaamassa ehkä yhteistyökumppania, niin tässä voisi olla jotakin semmoisia. Vaaditaanko tähän työhön jotain tiettyä osaamista tai työkokemusta? Meillä ei ole välttämätöntä mikään niin kuin tietty kokemus, mutta totta kai siis ihan mielettömästi on hyötyä, jos viestintätaitoja omaat. Eli viestintäähän tässä hirveästi on ja vuorovaikutusta ihmisten kanssa, että totta kai junioriseura, jos on lähes 200 jäsentä, niin
jatkuvasti on sitä ihmiskontaktia, niin varmasti auttaa. Entä missä tätä työtä käytännössä tehdään? Että onko tarvetta esimerkiksi ajokortille? Joo, ajokortti helpottaa ihan ehdottomasti. Eli meillä toimisto on tässä Haapaniemen kadulla keskustassa, mutta harjoittelupaikka on Neulamäen koululla. Eli sinne kyllä tulee silloin tällöin asiaa, plus sitten turnausjärjestelyt ja tapahtumajärjestelyt, niin helpottaa kyllä, jos on auto ja varsinkin se ajokortti sitten. No Jukka, millainen henkilö sinun mielestäsi sopisi teidän seuran toiminnan johtajaksi? Onko esimerkiksi jotain tiettyjä ominaisuuksia tai taustassa jotakin, mitä olisi sinun mielestä hyvä olla? No kyllä mä näen, että se sosiaaliset valmiudet on erittäin, erittäin tärkeät tässä tosiaan. Arkityöstä vastataan sekä minä valmennuspäällikkönä että sitten toiminnanjohtaja lähestulkoon kahdestaan, plus sitten hallitus osallistuu omalta osaltaan sitten tähän suunnittelutyöhön, toteutus sekä vanhempien junioreiden että yhteistyökumppaneiden ja muiden toimijoiden kanssa, niin rajoittuu sitten toiminnanjohtaja ja minun harteille, että siinä mielessä se sosiaalisuus ja tämmöinen viestintätaidot on kyllä erittäin suuressa roolissa. Entä sitten tavallaan se semmoinen substanssiymmärrys, onko siitä esimerkiksi hyötyä, jos on itsellä urheilutaustaa tai ollut urheiluseurassa töissä? Kyllä se ilman muuta helpottaa tietenkin, että tietää minkälaiset kuviot on ja mitä urheiluseurassa toimiminen vaatii, että siinä mielessä auttaa varmasti, mutta en mä näe, että se millään tavalla pakollinen on, että hommat varmasti oppii tekemään, että ei ole siinä mielessä vaikeita asioita, mutta se, että on into tehtävää ja sosiaalisesti tosiaan innostunut ja ulospäin suuntautunut, niin se on mun mielestä tärkeä asia. Onko sinulla, Heidi, itselläsi millainen tausta? Itselläni on siis liiketalouden tausta, eli niin kuin tämmöistä liiketalousymmärtämistä ehkä enemmänkin, ja sitten tosi vankka asiakaspalvelu. Tausta tuolta työelämän puolelta, mutta tietysti itse urheilen ja itse asiassa lentopallossa niin tuommoinen 13 vuoden historia, niin sitä kautta sitten tähän päädyin. No Heidi, minkälainen perehdytys tähän tehtävään on tarjolla? Joo, perehdytys järjestetään tietysti sitten sen mukaan myös, että minkälainen henkilö tähän sitten tuleekaan. Eli tietysti ei tarvitse aloittaa varmaan ihan alusta, jos on aiemmin seuratyötä ollut, mutta pääosin siis toimistolla Jukka toimii valmennuspäällikkönä ja on sitten hyvin läheisenä apuna, kun sitten taas hallitus auttaa niissä nimenomaan hallinnollisissa ja kehittämistehtävissä. Mutta siinä päivittäisessä arjessa niin tässä on sitten valmennuspäällikkö tukena. Ja entäpä sitten palkkaus? Mistä se muodostuu ja onko jotain työsuhdeetuja? Tässähän meillä ei ole mitään kiinteitä, että mikä se palkka on, vaan tosissaan on pyydetty hakemuksissa se toive esittämään, ja urheilujärjestöjen TESin mukaan me toimitaan sitten. Etuina ehkä sanoisin tietysti auto, kun joutuu käyttämään, niin parkkipaikka tässä toimistolla on. Ja sitten mä sanoisin, että suurin etu on varmasti se, että omien aikataulujen mukaan pystyt hyvin paljon muokkaamaan sitä työn tekemistä, että se ei ole sidottu paikkaan eikä aikaan, vaan on niitä pakollisia menoja, mutta suurimmaksi osaksi voit järjestää itse niin kuin sopii. Syvennytään sitten Pujo Volley junioreihin työnantajana. Jukka, miten sinä kuvailisit työnantajaasi ja työpaikkaasi? No kyllä mä koen, että ehdoton vahvuus tässä työpaikalla on tosiaan se, että meillä toimistolla on ollut tosi hyvä työhenki koko ajan, kun mä oon tässä toimessa ollut, ja sitten on apuja tulee sitten tuolta hallituksen puolelta, ja se suunnittelutyö varsinkin kuuluu sitten sinne hallituksen puolelle, ja tämä toteutus tässä toimiston puolella on ollut tosi kitkatonta, että siinä mielessä hyvä työpaikka, ja varsinkin mitä just Heidi sanoi, että joustavat työajat plus sitten se, että pystyy itse vähän suunnittelemaan, ja oikeastaan itse sitten vastuussa sitä suunnittelusta ja vastuussa, että kaikki asiat tulee hoidettua, niin siinä mielessä tässä kun on hyvä työhenki toimistolle, niin se varmasti onnistuu kaikista parhaiten. Entä Heidi, millaisena sinä koet Pujo Volley juniorin työnantajana? No aika pitkälle kyllä voi kompata äskeistä, että siinähän ne tuli ne parhaat puolet tästä, mutta että kyllä tosissaan tässä toimistollahan on muutama muukin yhdistys ja seura niin tässä saa semmoista myös
sparrausta ja tukea ikään kuin näiltä muilta ehkä konkareilta jo niin on kyllä ehdottomia vahvuuksia. Onko sinulle jäänyt joku mielenpainava tilanne tässä urasi aikana toiminnanjohtajan tehtävissä? No ei ehkä mitään semmoista niin sanottua maatemullista, vaan siis mitään ihan ihmeellistä, mutta kyllähän se oli ehkä mielenpainuvinta, kun tuossa elokuussa päästiin takaisin salille, että koronahan laittoi meillä maaliskuussa kauden täysin poikki. Ja sitten kun vanhempaa iltaa vietettiin ja lapset pääsi ekaa kertaa salille, niin se, että niitä oli siellä ihan mielettömän paljon, että kun ehdittiin pelätä, että löytävätkö takaisin salille, niin löysivät ja ihan mielettömän innoissaan, niin kyllähän se on hieno kokemus tietyllä tavalla, että sun työllä on tosissaan merkitys, mitä siellä teet. Entä mitä sanoisit, mikä on parasta sinun työssäsi? No kyllähän se varmasti on just toi tulos, minkä siinä sitten näkee sen, että siellä tosissaan niitä harrastajia on ja saadaan innostusta syntymään sinne lajiin pariin. Mutta itse työssä niin mä sanoisin, että tämä monipuolisuus ja se, että kuinka paljon pääsee tutustumaan erilaisiin ihmisiin ja verkostoitumaan täällä muiden urheiluseurojen ja urheilutoimijoiden kanssa, eli niiden kanssa, jotka jakaa sen saman ajatuksen sun kanssa siitä, että tämä urheilu on tärkeää ja hieno juttu. Entä Jukka, mikä sinulle urheiluseurassa työskentelyssä on erityisen merkityksellistä? Se on just niin kuin toi Heidi sanoi, että mulla se lasten ja nuorten välitön palaute, ketkä ikinä peittele sitä, että onko harjoittelu ja harjoitukset, onko se ollut hyvää vai huonoa, että se palaute tulee välittömästi, että se tunteiden aitous, niin se on kyllä palkitsevinta mun mielestä tässä työssä. Käydään sitten vielä läpi tähän avoimeen paikkaan ja hakemiseen liittyvät yksityiskohdat. Heidi, onko tässä kyse kokoaikaisesta vai osa-aikaisesta työstä? Kokoaikainen työ kyseessä. Entä onko työsuhteen muoto vakituinen vai määräaikainen? Vakituinen. No mitenkä sitten nyt, jos tästä tehtävästä kiinnostui, niin mitenkä siihen haetaan ja mihin mennessä? Joo, eli meillä on haku auki vielä tämän viikon sunnuntaihin, eli 6.12. asti. Ja hakemukset vapaamuotoiset ja toki ansioluettelo mukaan sekä palkkatoive ja sähköpostitse seuran puheenjohtaja Riikka Sabatille. Ja meidän nettisivuilla on varmasti parhaat ohjeet siihen ja sitten myös tuolla TE-toimiston sivuilla. Entä milloin tämän työn voi aloittaa? Mahdollisimman pian. Sopimuksen mukaan on, mutta toivotaan, että alkuvuodesta olisi sitten heti jo mahdollisuus. Meillä on täällä chatissa tiedusteltu, että järjestääkö seuranne perusvalmennuksen lisäksi suurempia tapahtumia, esimerkiksi suuria turnauksia? Joo, kyllä. Eli harrasteturnauksia järjestetään muutama normaalina vuonna. Eli on ihan tämmöistä puulaakin kenelle tahansa avointa. Sen lisäksi on toista kertaa tänä vuonna olisi snowvolley tulossa ja syysturnaus on isoin, mitä me järjestetään, eli syksyllä sitten tämmöinen harrasteturnaus ennen oikein kauden alkua. Ja ollaan mukana viinijuhlatalkoilla ja sitten Power Cup on pidetty myös Kuopiossa kertaalleen. Tähän loppuu vielä molemmilta kommentit siitä, että minkä takia ehdottomasti kannattaa hakea nyt tätä avointa paikkaa. Voit vaikka Jukka aloittaa. No kyllä se on, että jos tykkää siitä, tykkää liikunnasta ja urheilusta ja lasten riehusta ja siihen liittyvästä asiasta, niin kyllä se on semmoinen erittäin vahva juttu tämä homma. Entä Heidi? No mä sanoisin, että paitsi se, että tämä urheiluun suuntautunut ja urheilusta kiinnostuneille tosi hyvä juttu, niin tässä pääsee myös tosi hyvin katsomaan sitä omaa ammatillista kehittymistä, että kuitenkin kaikki langat on omissa käsissä pitkälti, että pääset sitä nimenomaan, niin kuin Jukka sanoi, niin vastuullisesti suunnittelemaan ja toteuttamaan sitä sovittua asiaa, niin pääsee ammatillisesti kehittymään myös. Kiitos teille Heidi ja Jukka tästä haastattelusta. Kiitos myös kaikille lähetystä seuranneille. Jos tulit vaikka kesken kaiken lähetykseen mukaan, niin tästähän jää tallenne TE-Liven YouTube-kanavalle. Sieltä voi käydä vielä ennen hakuajan loppumista kertailemassa tärkeimmät pointit. Ja chatin kautta voi edelleen jättää meille myös palautetta. Nähdään taas.